Mä oon Pizza. Mut niinku pyydettiin tämmöstä makeup tutorial video. Joo, eli mä siis teen nyt tämmösen päivämeikin. Te voitte niinku tehdä perässä, jos osaatte. Joo, eli tähän sä tarvitset tämmöstä mustaa ripsiväriä, luomiväriä. Ja sit ihan siihen loppuun sä tarvitset tämmöstä vähän pölyhuiskan näköistä juttua. Joo, mut nyt aloitetaan. Ja sit otetaan tätä pinkkiä. Ja sit vaikka vähän toistakin pinkkiä. Ja sit luomiväriä. Ja voit laittaa sitä luomia. Jos sä tiedät mikä on luoma. Jos et tiennyt. Joo. Ja tollain. Oho. Sä oot väärä Hello Kitty. Oho, mä aloin esitellä siinä tätä. Se varmaan kun sä menet esim. Facebookiin ja otat tämmösen meikkikuvan, kun yleensä tytöt aina laittaa toi silleen ihku, kaunis Pizza. Joo, eli tää meikkivideo oli sit tässä.